Hei taas ja tervetuloa Teatterimuseon taiteilijatapaamiseen. Kun te näette, tämän on todennäköisesti syksy ja Teatterimuseo on kiinni. Eli tapaamisia ei voi järjestää sillä tavalla, että te olisitte aivan elävänä täällä paikan päällä, mutta sekin aika tulee vielä. Nyt kun me tätä nauhoitamme, niin me olemme aivan muusta syystä suljettuja, eli vielä meitä vähän riepoo korona, mutta siitä se on hellittämässä. Siitä huolimatta me ollaan saatu tänne paikalle suurienkin vaikeuksien jälkeen kaksi suomalaisen teatterin emeritusnäyttelijää ja emeritusteatterijohtajaa. Asko Sarkola, tervetuloa. Ja Esko Roine, tervetuloa. Ja haastattelemassa on henkilö, jonka varmaan jo tunnettekin. Sanonko jälleen, iki-ihana Kirsikka Muuring, jolla myös on paljon muistoja. Tervetuloa. No niin. No niin, Asko niin. Sarkola ja Esko Roine. Tervetuloa tähän Teatterimuseon taiteilijatapaamiseen. Ja olen tosi iloinen, että mä saan haastatella teitä ja te olette siinä vihdoinkin, että vuosi me yritettiin, mutta kannatti yrittää. Ja tässä niin kuin teemana, miksi te olette just siinä nytten, niin on tämmöinen tavallaan tämmöinen kaksintaistelu teatterissa, että miten niin kuin veljekset kuin ilvekset, niin kuin te olette näytellyt ties kuinka monessa näytelmässä samaan aikaan ja olette siellä niin kuin tutustuneet toistenne työtapaan ja kerrotaan, että teidän ei tarvitse edes puhua mitään, niin toinen ymmärtää, mitä toinen tarkoittaa ja näin. Että ajattelin vähän tämmöistä niin kuin testailla, että miten tämmöinen työpari syntyy ja miten se niin kuin elää ja ettekö koskaan tappele ja teatterijohtajiakin olette, että tavallaan, tai olette olleet tavallaan kilpailijoita, toinen Työväenteatterissa ja toinen Helsingin kaupunginteatterissa, ja sä olit sitä ennen Tampereen teatterissa tosi pitkään myös. Joo. Johdit. Joo. Niin et, eikö tämä teatterijohtajuus, eikö teillä ollut mitään tämmöistä niin kuin kilpailumentaliteettia, että kumman teatteri menestyy paremmin, ja kumpi on parempi näyttelijä, kumpi päihittää toisen näyttämöllä, ja et jos mennään näihin tämmöisiin niin kuin syviin virtoihin, niin ihan rehellisesti saa puhua täällä, että tätä voidaan sitten myös leikata, jos tarvitaan. Mm. Ja mä lähtisin siitä, että te olette juuri nyt niin kuin mahdollisimman kiinnostavia ja aktuelleja ihmisiä, koska näyttelette kahta paavia. Tätä huippunäytelmää, jota olemme odottaneet vesikielellä ja jonka korona tuhosi juuri kun piti päästä ensi-iltaan Turkuun, niin paljonko siellä oli katsojia teidän ensi-illassa? Vahtimestari ja 5 katsojaa, joista katsojista 2 oli teatterijohtajia, että niitä 3 epäillään vähän, että ketä ne mahtoi olla, me ei tiedetä. No mitä katsomo tykkäsi, että huusiko bravoota ja nousiko seisomaan ja... No kyllä sieltä tuli ihan palautettakin, että kyllä sieltä tuli ihan... Joo, kyllä. Ja itse, kun näyttelee kuudelle, niin siellä kuitenkin on joku, ettei pelkästään ohjaaja. Mm. Et siinä mielessä kyllä se, ei se nyt vastaa tietysti, jos siellä on 700, mutta kuitenkin siinä syntyy jonkunnäköinen suhde siihen, kun eihän teatteria ole ilman yleisöä, että kyllä se niinku oli siinä vivahde eroja siihen, sanotaan jos vertaan niihin harjoituksiin. Kyllä, kyllä, että... kyllä. Aina se on, kun siellä on joku katsoja. Joo, se, jo. Tuosta nappaan kiinni sitä, kun sanoit, että nouseeko yleisö seisomaan, niin minusta nousi kyllä, mutta tarkempi tarkastelu toi esille se, että lähtivät pois sieltä. Joo. Tämä näytelmä, niin tämä on siis, tämän on kirjoittanut Anthony McCarten, ja tämä on hyvin suosittu ollut pitkin maailmaa. Tästä on tehty myös elokuva, ja tämä on 2019 valmistunut tämä näytelmä, että te olette hyvin tuoreen tekstin päällä nyt. Niin mä en ole nyt valitettavasti voinut nähdä, kun mä en ollut se vahtimestari, niin mä en päässyt katsomaan teidän esitystä, että mä en voi esityksestä puhua, mutta mua kiinnostaisi niin kuin teidän näkökulma näihin. Et siinä on niin kuin 2 paavia, joista toinen on tämä nykyinen Franciscus ja toinen on Benediktus 16. Mm.
joka joutuu luopumaan paavin tehtävistään ja tilalle tulee sitten tämmöinen, sanotaan, häntä kutsutaan niin kuin slummien paaviksi, argentinalainen Franciscus, joka on tämmöinen liberaali, ja Benediktus taas oli tämmöinen suunnilleen inkvisiition peruja edustava paavi, jotenkin näin olen ymmärtänyt. Niin millä lailla tämä on niin sitten tuoduttava ja kiinnostava tällä hetkellä tämä kahden paavin dialogi? Joo. Niin. Kun siinä kuitenkin on semmoisista ihan perusinhimillisistä asioista siinä näytelmässä kerrotaan. Mutta kun kirjailija keksii tämän näkökulman, että niin kuin kaksi paavia keskustelee näistä asioista, niin jokainen sana saa niin kuin jollakin tavalla suuremman merkityksen, jos puhutaan luopumisesta ja ihmissuhteista ja mitä nyt, sehän on hyvin inhimillinen näytelmä oikeastaan. Ja että se katolisuus on siinä tietysti läsnä koko ajan, mutta kyllä ne on ne inhimilliset asiat, jotka siinä on kiinnostanut tätä kirjailijaa. Hän on vaan keksinyt tämän, että pannaan vaan nämä paavit keskustelemaan näistä asioista. Ja kun sitten paavit on vielä niin kuin moraalisesti, pitäisi olla jotenkin niin kuin se ylin tuomari, niin tämä haarukka on aikamoinen sitten, jos puhutaan ihan tavallisten ihmisten ongelmista. Niin siinä ollaan silloin niin kuin totuuden ytimessä, koska suurempaa totuutta ei ole kuin paavin julistama, vai mitä? Niin. Mites, sä oot niin kuin tämä, onko sinä niin kuin hyvä paavi ja paha paavi, jos näin voi sanoa? Että. No en, ehkä, ei se, ehkä ihan niin. Se on vähän liian kaavamainen. Niin, mutta kyllähän se selvittää niiden katsantokantojen erilaisuuden ja samalla niiden taustat, että mistä kumpikin on tullut siihen paavin virkaan. Ja aika jännittävästi myös se, niin kun, sanotaanko nyt varsinkin tämän argentinalaisen kaverin osalta, on se kunnioitus sitä virkaa kohtaan, koska hän käy melkoisen sielunpainin siitä, että hän ylipäätään suostuu siihen lähtemään. Kyllähän siinä molempien paavien niin kuin taustat käydään aika, ja tätä minun paavia, kun koko tämä pedofilia-ongelma, joka on ollut katolisella kirkolla, niin kyllä siis hän tämä minun paavi-hahmoni ei ole syyllistynyt mihinkään, mutta hän ei ole puuttunut asiaan sillä tavalla, kun ehkä olisi pitänyt. Ja tämä on sillä hänellä kyllä niin kuin se, sanoisin, se oman tunnon tiukka paikka niin kuin hänellä. Benediktuksen synnit kaatuu Franciskuksen niskaan tavallaan. No luultavasti siellä oli ehkä taloudellisia tulevia oikeudenkäyntiä USA:ssa, että tämä olisi tullut ehkä liian kalliiksi. Että kyllä yleensä rahakin ratkaisee näissä asioissa. Ja mä luulen, että mä en tiedä, onko nytkin maailmalla menossa oikeudenkäyntejä. Ainakin USA:ssahan aika nopeasti juristit kyllä käynnistää. Siellä on, USA:ssahan oli nämä partiolaisten nämä pedofiilitapaukset, jotka meni oikeuteen. Niitä oli tosi paljon. Niitä oli tuhansia loppujen lopuksi. Niin ne on mun käsittääkseni oikeuskäsittelyssä, mutta näistä kirkollisista mä en tiedä. Että silloin kun mä aloitettiin, niin mä luulin, että tällä mun paavilla olisi ollut joku niin kuin natsitausta, mutta sitä se ei ole. Se on kyllä tämä oman tunnon kysymys, että hän ei ole puuttunut näihin asioihin. Niin. Ja se on se,
joka niin kuin hän sitten ripittäytyy siinä näytelmässä sitten ja pyytää niin anteeksi. No pyytääkö tämä ollenkaan tämä Benediktus sitten, tämä paha paavi, joka on niin kuin siunannut kaikki nämä homofobiat ja pedofiliat ja kaiken mahdollisen aviorikokset? Kyllä siellä niin kuin voi sanoa, että tämä byrokratia, tämä katolisen kirkon byrokratia on niin kuin kyllä niin mahtava, että mutta kyllä se nyt, tämä oli, niin kuin ymmärsin, että hänellä oli tämä, että hän ei puuttunut näihin asioihin. Ja siitä häneltä niin kuin meni pohja siihen uskontoon. Fransiskuksen. Siis, niin. Joo, että tämä Benediktus. Miten tuota, mitä mä muistan? Niin. Joo, niin kun mä muistan tämmöisen, tämä on siis 2019 valmistunut. Niin mun mielestä sen jälkeen Franciscus on kyllä pyytänyt anteeksi näitä pedofilia-juttuja. Benediktus oli se pedofilian. Niin Franciscus, joka on nyt edelleen paavina, niin hänellä oli muita syntejä, jotka hän tuo niin sitten. Joo, mutta eikö, niin kun näitä, eikö kirkko on nyt kuitenkin pyytänyt näiltä kaiken maailman kuoripojilta anteeksi? Tai niiden kohtaloa. Se varmaankin on näin, että Franciscus on sen kyllä ilmaissut sitten jo paavina ollessa. Mun mielestä on aika voimakkaasti, koska siitä syntyi suuri keskustelu, että miten nyt vasta pyydetään anteeksi. Joo. Mutta mä en nyt ole sillä lailla varma tästä. Mutta mäkään en ole varma siitä, että onko Benediktus koskaan siis vielä virassa ollessaan, paavina ollessaan niin kuin julkisesti. Ei ole. Ei käsittääkseni ole. No tietysti näytelmähän on fiktio, että tässä nyt kirjailija pohtii näitä asioita, mutta kyllä se että hän luopui paaviudesta, luulen, että se on liittyy nämä, näihin. Että hän ei puuttunut näihin asioihin. Näin ainakin silloin puhuttiin ja kirjoitettiin, että tämä luopuminen johtui siitä, että hän ei halunnut ottaa kantaa tähän asiaan, vaan niin kuin halusi lähteä pois alta. Että sitten tuli. Ja tosiasiassa se anteekspyyntö, minkä Benediktus esittää näytelmässä, niin hänhän pyytää Jumalalta anteeksi, joka menee tämmöiseltä luterilaiselta yliymmärrykseltä. Toinen pappi avaa väylän sinne Jumalan kanssa keskusteluun. Niin joo. Mites kun mä tiedän, että te olette näyttelijöitä, jotka niinku tekee roolityötään hirveän huolellisesti taustottaen. Näin mä olen ymmärtänyt, että te niinku otatte selvää aina, mikä on niinku roolin takana ja teette niinku sitä kautta tämmöinen niinku vanha kunnon näyttelijä ottaa selvää, mitä hän näyttelee. Niin oletteko joutunut sitten itse tämmöisen niin kuin katolisen kirkon niin kuin selvitystilaa tarkkailemaan tai pohtimaan? Tai miten te suhtaudutte tähän niin kuin paaviuteen, paavin rooliin? No minulle ehkä kaikkein oli tämä niin kuin Jumalan ääni. Että tämä oli tämmöinen, kun se on niin keskeinen tässä näytelmässä, kun hän ei enää kuule Jumalan ääntä, niin silloin tietysti pitäisi tietää, että millaista se on, kun kuulee, että voisi sanoa, että ei kuule. Niin silloin pitää kyllä selvittää itselleen, että mitä se Jumalan ääni on. No mitä löytyy? No, me otin sen puheeksi aika monta kertaa harjoituksissa, että kyselin vähän apua, kun en voi sanoa, että minä kuulen Jumalan äänen. Että kyllä onhan se aika tämmöinen, miten mä nyt sanoisin, se on aika abstraktinen asia, että jos kuulee ääniä, niin helposti pannaan niin kuin nikkilään että alkaa niin, näin. Että, niin. Mutta ohjaaja ehdotti, että se olisi inspiraatio,
Ja sitten sen ajatuksen, jonka mä nyt sitten lopulta jotenkin hyväksyin itselleni, niin se oli niin kuin itseluottamus on Jumalan ääni. Mutta se niin kuin puhui kun sinussa. Sen, niin. Niin silloin ei... Niin puhuiko se sinussa sitten tämä itseluottamus? Niin, että Jumalan niin. Ääni on sama kuin itseluottamus. Joo. Mitä no silloin niin voi tietysti sanoa myöskin, että omatunto joo. on jo ehkä Jumalan ääni. Niin. Mutta on se aika abstraktinen asia. Niin. Tietysti siinä heijastuu kasvatus ja koko joo, kulttuuritausta joo. ja kaikki tämmöiset. Mutta jos nyt vetoaa siihen, että Jumala käskee, että kuulee niin. jonkun, niin kyllähän se pitäisi olla, tämä Jumalan ääni pitäisi olla joku, niin. No mä nyt sitten sain sen jotenkin tämän pakettiin, että se on itseluottamus. Siis joo. sitähän täytyy todeta, että näytelmä itsessään hän antaa materiaalia jo hyvin paljon, taustamateriaalia. Ja kyllä täytyy antaa myös meidän ohjaajalle kredittiä siitä, että niin hän oli tehnyt valtavasti sitä työtä, että me pitkään keskusteltiin ensin ja taustoitettiin sitä. Joo. Mutta itse, ja mä voin olla ihan väärässä, tämä kyseinen Franciscus, hän kyllä väittää kuulevansa Jumalan äänen, mutta sitten kaikesta siitä muuta mitä hän tekee, niin tulee mieleen, että ainakin niillä on sitten eri jumalat, jotka kuiskaa näitä asioita, koska tämä slummien kardinaali, niin hän on tavallaan varsin maallinen tapaus. Niin, vaikka Benediktustakin löytyy näitä inhimillisiä piirteitä siis siinä mielessä, että hän tykkää katsoa televisiosta onko se poliisikoiraneksi vai joo, tämmöistä sarjaa, hän on siitä innostunut ja tämä kardinaali on taas jalkapallosta. Joo, just. Niin. Ja muutenkin, että kun, joo. no tietysti taustat on toiset. Ja Franciscus on kardinaalina ollessaan tehnyt paljon työtä juuri näiden slummien väen keskuudessa niin, ja vie sinne oman retkialttarinsa. Just joo. Mun käsittääkseni hän oli Argentiinassa todella rakastettu kardinaali tämä Franciscus, tai sittemmin Franciscus, mikä hänen joo. kardinaalinimensä olikaan. Se oli joo. Se oli vaan Bergoglio. Joo, kyllä. Bergoglio. Ja näin mä oon ymmärtänyt, että hän oli niinku todella pidetty siellä Argentiinassa. Niin varmasti, niin. vaikka kyllähän hänelläkin on omat kipupisteensä sitten, niin. koska se tekee sitä näytelmästä niinku mielenkiintoisen, koska niin kummallakin on, että jos Benediktus ei ole pystynyt nostamaan kissaa pöydälle siinä pedofilia-asioissa, niin tämäkin paljastaa, että hän ei sotilashyntän aikana kyennyt, ei hän yhteistyötä varsinaisesti niin, tehnyt, mutta ei myöskään tuominut sotilashyntää ja niitä vääryyksiä. Niin, joo, aivan. Olisi varmaan joutunut itse pölkylle. Todennäköisesti, ja se, että hän teki yhteistyötä niiden kanssa siinä mielessä, että hän salli niiden tulla messuun ja jopa sille tyranni kenraali Videlalle, niin se... Hänen kotonaan antoi pyhän ehtoollisen ja väittää ainakin tehneensä sen kaiken. Se on varmaan muuten ihan totta, että kirjailija on tämän taustan tiennyt, niin väittää tehdä suojellakseen omia pappejaan. Niin kyllä, joo. Se on hyvin loogista. No onko siinä, miten tämä tämmöinen katolisen kirkon seremoniallisuus, niin miten se niin kun, näyttäytyy tässä esityksessä? Että miten katolisuus poikkeaa tässä esityksessä niin kuin meidän luterilaisesta kirkosta? No tavalliselle katsojalle ehkä selvimmin siitä, että meidän puvustus on aika hieno. Niin mä katsoin kuvista. Ne oli tosi hienoja. Kyllä katolinen kirkko hoitaa sen visuaalisen puolen hyvin tarkasti. Elikkä, että... Jos vertaa niin kuin teatteriesityksiin, missä visuaalisuus on ihan viimeisen päälle, niin kyllä voi sanoa, että katolisella kirkolla on kyllä nämä visuaaliset suunnittelijat. Joo. On kyllä, siellä on perinnettä,
paavin punaiset kengät. Mm. Ja tuota, se on vähän sama kuin Formula ja Ferrari. Mm. No, se on se punainen väri. Niin. Eli että siellä on tämmöinen värien merkitys ja pukujen merkitys. Että kyllä se on hyvin tarkkaan katsottu, että mikä toimii ja mikä on toiminut montako aikaisemmin. Montako kerrosta teillä on niitä pukuja siinä? Tai niitä paitoja? No, oletteko laskenut? Itse asiassa minulla on niitä vaihtoja siinä, niin kyllä niitä useampia tulee. Että paituli siellä alla ja sitten välillä on siviilivaatetuskin mulla ja tuota ja näitä vihaamia niin pikavaihtoja. Niin just siinä tosiaan niitä on muutama. Joo. Mutta tota niin. Se on tota, muistatteko Brechtin Galileissa on semmoinen kohtaus, jossa kardinaalista tulee paavi. Ja siinä se kohtaus on varmaan 10 minuutin kohtaus, niin siinä puetaan paavi niin kuin vaatekappale kappaleelta, kaikki sukat, kengät. Ja sitten lopuksi viimeisenä laitetaan se paavin sormus. Ja sitten tämä, joka hänet pukee, niin suutelee paavin sormusta. Ja sitten siinä on paavi, joka menee sanoo Galileille tai näin, että näyttäkää kyllä hänelle laitteet. Kyllä siinä nämä on ihan opin tuttuja meille, nämä sormus ja, niin, ja suutelemiset. Ja joo, kyllä. Kyllä tässäkin puetaan niin paavia. Niin sitä mä arvelin, että se on hieno rituaali. On. Että miten ihminen muuttuu kyllä niiden vaatteiden myötä siitä joo tulee. Että tämmöinen niin kuin vaateteollisuuden niin kuin tämmöinen riemuhuuto. Että kun viimeiset pitsit on paikallaan, niin sitten ihminen on oikeasti. Ja onhan se, siis paavillahan on aivan mahtavat tämmöiset arvonimet tuota. Kristuksen sijainen, niin, Jumalan joo piispa. Joo. Onhan ne aika mahtavia. Joo, joo. Että siis kyllä nyt ihan tavallinen voisi ihan ahdistaakin, että jos on Jumalan piispa ja Kristuksen sijainen, niin onhan siinä niinku vastuuta. On siinä tehtävää. Siitä alkaa joo niinku. Joo. Joo. No miten tota, miten sitten nämä paavihommat niin muutti teitä ihmisinä, että niinku rupesiko se Jumalan ääni kuulumaan ihan tuolla ratikassakin sitten? Tai ihan Tampereella on vielä ratikoita vai onko ne? Kyllä se siellä ajaa ja häiritsee muuta joo liikennettä jo, vaikka ei siellä maksusta pääse. Mutta niin, harjoituskierroksilla on. Tota, en ole sitä tunnistanut itsessäni tänä aikana. Johtuen myös varmasti siitä, että kun tämä on semmoinen kansankardinaali, niin se ajattelutapa on sillä tavalla, sanoisinko, että tämmöisenä suomalaisena, luterilaisena, niin se on aika hyväksyttävä se Bergoglio niin kuin ajattelutavaltaan. Hän ei tästä pukemisesta esimerkiksi, niin hän kieltäytyy tuota, niin niistä punaisista kengistä, että jälkään, että mä menen näissä mustissa, mutta ei paavit ole koskaan, että joo, minä menen. Se on aika radikaalia. Joo. Todella. Kyllä. Kapina. Hän on kapinallinen. Joo. Tämä Benediktus, hän itse, että hän oli totuuden vartija. Niin. Ja hän on myös kirjoittanut tuota totuudesta ainakin yhden teoksen. Tuota. Mm. Eli kyllä hän on tämmöinen teoreettinen pykäläkaveri, joka on tutkinut hirveästi tätä niin kuin, kun tässä katolisessa totuus ja Jumala ja tämä usko on niin kuin jollakin tavalla näin, niin kyllä tämä totuuden käsite, että sitähän on pohtinut ja kyllähän sanon, että kun on siinä asemassa vielä, että pitäisi olla tämän totuuden vartijana, niin on siinä työtä. Mm. Ja varmaan vähän ahdistaakin yöllä, ennen kuin nukahtaa. Mutta eikö toisaalta sitten se Jumalan ääni, niin eikö se niin kuin anna anteeksi koko ajan yhtä paljon kuin se ottaa? Tällainen armon läsnäolo.
Mutta sitten kun hänelle tulee se ongelma, että hän ei enää kuule sitä Jumalan ääntä, aina se loppu. Niin tämä on se tuota, tietysti, jos me nyt vertaa siis näyttelijän työhön, niin. Että jos sä menetät itseluottamuksen ennen ensi iltaa, niin sehän se pahin, mitä voi tapahtua. Silloinhan se roolityö niin kuin tavallaan ei tule onnistumaan. Että sun onko teillä useinkin tapahtunut tämmöistä? Sun on pakko vaikea uskoa. Uskoa siihen. Niin. Muuten niin. Ei ole mitään syytä mennä näyttämölle sen yleisön eteen. Mutta oletko menettänyt joskus itseluottamuksen sen ensi iltaan? Kyllä. Siis, no itse asiassa mä siinä omassa kirjassani kerron siitä yhdestä roolihenkilöstä, jossa niinku voi sanoa, että siitä meni niin kuin ammattitaito ja pohja, tämä vahtimestari Nikitan tietti, niin. Että kun itkee väärissä kohdissa näytelmää, niin silloin on niin kuin, instrumentti ei toimi. Ja silloin aivan, siitä on pohja mennyt. Tuota. Että kyllä siellä pitäisi aina olla, kyllä pitäisi olla niin paljon itseluottamusta, että mennään sinne näyttämöllä ja... Entä sanotaan jälkeen, kun sä puhutaan omaa peliä. Niin. On niitä ollut, mutta mä en ole siitä niinkään huolissani ollut, kun enemmänkin mä oon ollut huolissani niistä kollegoista, joilla sitä itseluottamusta tuntuu olevan valtavan paljon esillä, vaikka ei olisi mitään syytä. Aivan. Siinä on Jumalan ääni silloin kovimmillaan. Joo, et sanota. Joo. Jumalan ääni on aika niinku kova ääninen. Joo. Mä muistan sellainen, että se on varmaankin jonkinmoinen merkki. Vuosia sitten työväenteatterin näyttelijänä vielä silloin. Ja taisi olla Antti Litja, sellainen englantilainen, en muista kenen kirjoittanut, mutta mun mielestä suurin piirtein Shakespearen aikalaisia, Yhden yön erheet. Vähän semmoinen lemmen seikkailu muuta siellä korkokengissä painettiin. Ja me ei oikein uskottu siihen, koska Litja keksi sille nimeksi, että yhden henkilökunnan virheet. Ne oli kerralla nähtävissä kaikki. Aika vaan. No mites onko teillä tapana niin kuin neuvoa toisiaan, niin kun te teette yhteistyötä ja niin kuin nokitella tai neuvoa, että nyt... Teet näin tai nyt en ymmärrä tai nyt, niin ohjatteko toisianne? Ei, mutta voi kysyä. Siis mä en usko, että kumpikaan meistä ei niin kuin tyrkytä mitään, mutta voi kysyä kollegalta. Joo. Ja millalaisa kysyt, yleensä, että yleensä tulee sen aika fiksuja vastauksia. Niin. Niin, miten sä kysyt sen sitten? Kysyy, että mä en saa tätä nyt onnistumaan, että mistähän tämä johtuu, niin silloin voi saada pientä vinkkiä, että kokeilla ehkä noin tota kautta. Eli usein se on joku reitti, että se on se, jos ilmaisu ei tule, niin on valinnut väärän reitin. Se tie ei ole... Kuka sen reitin luo, sinä itse vai miten, onko se ohjaaja mitenkään? Tähän nyt sopisi tämä sun isän. Niin, joo, mä juuri ajattelin samaa asiaa. Repliikki. Sanoisin, että nokittelua meillä ei ole ollut missään muodossa koskaan, mutta sitten mä en montaa ohjetta saanut isältäni näyttelijän ammattiin, mutta yksi sellainen, joka kannattaa muistaa ja kannattaisi tänä päivänäkin muistaa, kun se sanoi, että muista poika, että sano se repliikkis aina sillä tavalla, että kaverin on mahdollisimman helppo vastata sulle. Että siis tarjoa se, niin kuin se alusta sinne, niin siitä syntyy sitten se yhteispeli. Joo. Ja se on kyllä totta. Se on kyllä hieno ajatus. Ja sitten toisaalta sä voit myös sutata sitä esitystä niin, että sä et tee niin, vaan sä sanot repliikkissä kyllä, niin kuin väärin. Kyllä. Tai... Oh. Sehän on paras tapa sutata esitys tai tämmöinen. Kun siinä kirjailijahan on kuitenkin kirjoittanut ne molemmat repliikit. Niin. Ei niin kuin ainoastaan nämä kuin minun repliikki. Niin. Niin kato, se on, siinä pitäisi, ja yleisö kuuntelee niin kuin sitä edellistä repliikkiä myös.
eikä pelkästään ainoastaan näitä minun repliikkejä. Mm. Eli tämä pitäisi ymmärtää, että tämä on joku tarina tässä. Mm. Eli että ne yksittäiset repliikit on niinku semmoinen helminauha. Aivan. No onko teillä sitten, no, mä just pohdin sitä, että kun teidän edellinen tämmöinen tosi suuri yhteistyö, joka mulla myös jäi näkemättä, kun sekin jäi niin kuin tämän taudin jalkoihin ja esitys pantiin kiinni, niin on Pukia tietenkin. Kyllä. Turun kaupungin teatterissa, jossa siinähän on nämä valta-asetelmat myös, että Pukia versus Lear, tai joo, vanha näyttelijä, joka siis näytelmä kertoo siitä, että Lirin pitäisi mennä näyttämölle, mutta kun se ei ihan tiedä, että mitä se menee näyttelemään ja kuka se on. Ja Pukia yrittää, siinä myös puetaan. Eli kun Liria puetaan kuninkaaksi, niin sitten kun hän on valmis kuningas, niin hänen on mentävä sinne näyttämölle. Se on sillä lailla niin kuin tavattoman traaginen ja hyvin kirjoitettu tarina. Niin onko siinä nämä valta-asetelmat, niin miten ne vaikuttaa sitten teidän tämmöiseen niin kuin yhteistyöhön tai tämmöiseen, että et miten te rakennatte siinä tätä, että toinen on Pukia ja toinen on tämä Sir Lear ja on niin kuin tämä mahtimies ja sitten on tämä, että se Pukia kuitenkin tavallaan, eikö se ota vallan siinä? Tai miten te olette rakentanut sen, mä en nyt osas, niin kuin mä en ole nähnyt. Siinä mennään kyllä ihan niin kuin näytelmän tarinan mukaan, että jokainen, se on niin kuin jokainen repliikki erikseen, että siis sehän oli tämän Pukian, sehän samaistui tähän tähtinäyttelijään niin voimakkaasti, että hän unohti sen oman persoonansa, että hän palveli tätä, että hän samaistui niin paljon, että sitten kun tämä Sir kuolee, niin hän sitten vasta siinä myöntää sen rakkauden tähän, että hänellä ei ollut muita ystäviä. Ja nyt hänen ystävänsä kuoli. Et nyt hän on täysin yksin, kun hän ei ole luonut mitään muita ihmissuhteita. Niinpä. Eli se on niinku aika traaginen tarina. Siinä mielessä vaikka kummassakin on tavallaan asetelmana se, että on se esimiesasemassa oleva ja sitten on se enemmän palvelijan ase, niin ne on niin eri maailmoissa. Niin. Että tietysti niin. Tavallaan ehkä meille oli, ja puhun nyt suuremmalla, eli puhuisin vaan itseni puolesta, enkä Askon puolesta, niin Pukia oli läheisempi, koska se tapahtui teatterimaailmassa, joo, tutussa ympäristössä, tutussa ilmapiirissä, että sitä oli niin kuin sillä tavalla näyttelijän helpompi lukea sitä, kun tässä tämä katolilaisuuden kohtaaminen, sanotaan näin, ei sitä nyt sen suuremmin opiskeltu, mutta niin kohtaaminen, niin se on jostain muusta maailmasta, mitä tulee meidän arkitodellisuuteen. Onko siinä, jos ajatellaan, että tämä paavit esitetään katolisessa maassa, niin kuin jyrkästi katolisessa maassa, niin onko se siellä, onko se niin kuin vaarallinen näytelmä suhteessa siihen, miten, jos se meillä esitetään ja niin kuin kerrotaan paavin kamppailusta homoseksuaalismin ja naispappeuden ja kaikkien näiden pedofiiliasioiden kanssa? Niin, voisin kuvitella, että kun siellä nyt muutoinkin suuressa osassa katolilaista niin kuin maailmaa, niin ollaan vähän kiihkeämmällä tempolla, niin tässä on kuitenkin sellaisia väittämiä, jotka hartaiden uskovien piirissä vaan voi kummankin kaverin osalta, niin kuin, että ei tuommoista ei saa tapaa. Toi ei ole totta, että tämä on fiktio, mutta kyllä se hyvin todenmukaiselta tuntuu se teksti. Se on mutta aika hurja vielä näistä paaveista, niin sitten
eksyin tämmöisen, rupesin googlaamaan näitä paavijuttuja, niin mä eksyin tuota Francis Baconin näihin paavikuviin, mitä hän on maalannut 1980-luvulla. Ja siellä on tämmöinen, hän käyttää tuota tämmöistä, se on niin kuin Velasquez'n kuuluisa maalaus, niin kuin Innocentius 10, missä paavi istuu semmoisessa tuolissa, niin kuin kaikki silkkivaatteet, sama kuin teillä oli niin. Tämä. Ja sitten tämä Francis Bacon tekee siitä semmoisen niin kuin parodian tai irvikuvan tai semmoisen ironisen, aika hurjan, jossa paavilla on suu näin auki ja se huutaa. Näin auki se suu. Ja se huutaa, se on niin kuin kovempi huuto kuin mikään munkin huuto. Mutta et siinä tämä, se on niin kuin luotu tämä hahmo tämmöisessä niin kuin Hitlerin, niin kuin Hitlerin valtakunnan tämmöiseksi äänitorveksi tämä paavi, joka ei uskalla sanoa, että tämä ei käy näin, vaan hän on niin kuin Hitlerin tukijana siinä. Ja se niin kuin viittaa myös tähän vanhan, tämän historiallisen paavin inkvisiittio tämmöiseen sidonnaisuuteen, että se kannatti inkvisiittiota ihmiskunnan kurin ja järjestyksen ylläpitäjänä. Niin sitten mä rupesin miettimään, että onko tämä paavinäytelmä myös ottanut ihan sieltä asti materiaalia tähän Benediktinukseen, joka on niin kuin tavallaan se niin kuin vanhan maailman paavi, joka niin kuin käyttää valtaa suhteessa. No kyllähän se katolinen kirkko, onhan se valtava valtakoneisto. Aika tappava myös. Määrittelee moraalia ja elämäntapoja, plus että on hirveästi rahaa, minne se raha sijoitetaan, että se tuottaa, että ne voi ylläpitää koko tätä. Ja sehän on, Vatikaanihan on valtio, että onhan tämä nyt aika kaukana siitä alkuperäisestä Kristuksesta, että koko, siis se on niin kuin voi sanoa, että se on niin valtava kontrasti, että on luotu tämmöinen systeemi, joka on hyvin tarkasti määritelty ja se on monta sataa vuotta sitä on rakennettu. Mm. Eli se traditio, niin onhan se nyt aika. Mikä teidän mielestä olisi niin kuin tämän päivän inkvisiittio? No kyllä siinä viimeiset terveiset siinä näytelmässä, niin, että kehittäkää nyt tämä kirkko inhimilliseksi ja ihmisläheiseksi. Ja eihän se ole sitä. Sehän on joku tämmöinen katolisen kirkon suhde seksuaalisuuteen jo on niin, onhan se nyt jollakin tavalla vähän vinksahtanut. Puhumattakaan naispappeudesta tai naisen asemasta kirkossa tai ylipäänsä yhteiskunnassa. Ja kun sitten vielä selviää, että tämä konsepti ei ole puhdas. Niin juuri. Vaan että se on luonnonvastainen konsepti. Ja sitten selviää, että luonto kuitenkin pyrkii hoitamaan näitä viettejä ihan niin kuin, niin ne sitten, niitä tulee niin kuin koko kristinuskon vastainen niin kuin toiminta, joka on niin kuin sen byrokratian luoma systeemi, että onhan se nyt, on se aika hankala konsepti. Mulle tuli mieleen, että mikähänlaisen reaktion se maalaus, josta kerroit, niin on aiheuttanut sitten
katolilaisessa maailmassa. Niin, no koko Francis Bacon on tietenkin ihan peikko näille uskovaisille tai kristityille katolisille, koska hän oli sekä kirjailijana että kuvataiteilijana että filosofian että ihmisenä, niin hän oli siis julki homoseksuelli. No. Niin, ja oli sitten lähti Saksaan, jossa vielä sitten niin kuin tämä asia kärjistyi. Hän niin kuin puhui tietenkin juutalaisten puolesta. Ja näin, että se oli hyvin niin kuin tämmöinen moniselkoinen, monimutkainen asia, mutta ei hänellä varmaan hirveästi katolisessa kirkossa ystäviä ollut, uskon. Joo, kun tulee mieleen vaan, että jännällä tavalla niin kuin siinä suhtautumisessa lähestytään sitten tätä islamilaista maailmaa niin, ja joo, Salman Rushdin ja satanallisia säkeitä just ja muita. Että joo. Eikö siinä se Francis Bacon murhattiin Saksassa? Oh. Että hänellä oli niin kovat vihamiehet, että ottivat tämmöisen aseen käyttöönsä. Mutta siinä just, että minkä takia hän juuri valitsi tämän paavin niin kuin kuvakseen, siihen kuvaan. Niin se on musta kiinnostava kysymys, että mitä niin kuin tämmöinen paavin rooli maailmassa tänä päivänä edustaa. Niin kuin myös teidän näytelmässä, että onko se niin kuin tämmöinen ihmiskunnan tavallaan giljotiini myös niin kuin tämä Vatikaanilaitos niin kuin sanoit siinä, että missä niin kuin missä se tämä kristityn lähimmäisen rakkaus, mihin se katoaa siinä? Joo, vaikka niin tämän näytelmän osalta nyt on sen verran tullut raapaistua pintaa katolilaisuuden suhteen, että kyllä niin kuin hyvin ymmärtää, miksi herra Luther naulasi teesit kirkon oveen. Niin. Että niin kyllähän se on jotenkin niin haluaisi sanoa elämälle vieras. Niin. Se koko muotokieli ja kaikki siinä näin pohjoismaisena ihmisenä. Niin. Se on niin kuin teatteria myös vai? Oo. Kyllä, niillä on esitys harva se ilta. Joo. Mm. Sitten vielä, mä ajattelin, minusta tässä sen näytön lopussa, niin kuin minusta tämä Franciscus kyllä sanoo ne ihan ne oleelliset asiat siitä, kun koko tähän katolisuuteen, että tämmöinen ripittäytyminen, että jos olen tehnyt jotakin väärin, niin sitten pystyn niinku ripittäytymään ja sillä niinku pystyn niinku jollakin tavalla puhdistautumaan ja myöntämään sen virheen, että voin jatkaa ja toimia ihmisenä. Mutta siitä puuttuu tämä toinen puoli. Ja minusta tämä sun hahmo siinä lopussa kyllä niin terävästi sanoo, että analysoi sen, mutta sen uhrin kannalta. Niin. Miten sen sun repliikit menee siinä? Jaa, kun muistas tätä, että rippi auttaa kyllä syntistä sielua, mutta uhria se ei pelasta mitenkään siis. Aivan. Ja tämäkin koskee meidän oikeusjärjestelmää. Että siellähän haetaan tai tuomitaan se syyllinen ja haetaan, että katsotaan sitten, miten syyllinen tämä henkilö on. Mutta se teko, että tietysti siellä tulee taloudellisia asioita, mutta koko meidän järjestelmä, siitä tässä heijastuu tavallaan tämän uskonnon ripittäytymisen idea, heijastuu myös meidän oikeuslaitokseen. Että sielläkin ymmärretään enemmän tämän rikoksen tekijää ja millä tavalla sitä hoidetaan. Kuin sitä uhria. Että saa tuomion ja näin ja näin, ja sitten kun tuomio on kärsitty, niin sitten asiat on hoidettu. Mutta tämän, se mihin se rikos on kohdistunut, se jää ihan, niin millä tavalla se yhteiskunta jää, hoitaa niin, kyllä, tätä puolta?
Siitä on paljon viime aikoina puhuttu juuri, että miten niin kuin näiden uhrien asemaa, niin kuin, tai miten uhreja hoidetaan, tai rikoksen uhrien niin kuin omaisia, on niin kuin... jotka on, joiden omainen on tapettu tai jotain, että miten niitä hoidetaan, jotka jäi henkiin. Se on ihan meillä kesannolla, ei sitä, ole, sitä asiaa ei ole niin kuin otettu. Se on ihan tämä, just tämä sama ongelma. Oliko Rooman valtakunnassa oli tämmöinen sääntö, että jos mies tappoi toisen miehen, niin tuomari tuomitsi hänet niin, että hänen piti mennä naimisiin tämän lesken kanssa. Mm. Eli siinä huomioitiin muuten tämä leski jäi, niin kuin, jos siinä mies oli se, joka kantoi vastuun sen perheen taloudesta, niin... En tiedä sitten. Miten se toinen perhe sitten? Että tämä. Niin, kun mulla esimerkiksi tulee mieleen, että sarjamurhaaja oli rankkaa aikaa. Mutta meilläkin hän oli niin, että jos pappi kuoli, niin seurakuntaan tulee nuori pappi, niin hänen piti sitten mennä naimisiin sen lesken kanssa. Suomessa? Sen kuolleen papin lesken kanssa. Eli siellä oli järjestelmä, ennen vanhaa Suomessa oli tämmöinen järjestelmä. Olikohan? Oli. Uutta tietoa minulle, mutta... Joo. Mullakin kaikki esi-isät on pappeja, mutta ei ne mitään leskiä siellä aina. Siellä oli semmoisia, että aika siis nuori pappi tuli ja siellä oli tämä entisen papin leski, niin... Piti mennä naimisiin hänen kanssaan. Onhan se saattanut olla niin, että kuolleen papin tilalle valitaan naimaton nuori pappi. Muuten siinä suosittaisi moniavioisuutta. Tällä tavalla hoidettiin tämä sosiaalinen puoli. On erilaisia... Mutta mitäs jos mennään takaisin tähän teatterityöhön, niin tämä on kiinnostavaa kyllä tämä papin rooli seurakunnassa, mutta jos mennään tähän teatterityöhön, niin sitten se missä te olitte kans niin kuin varsin merkittävissä rooleissa oli tietenkin tämä mestariluokka kaupunginteatterissa, jossa Asko oli Shostakovits, ja sinä olit Prokofjev, ja Lasse Pöysti oli Stalin siinä. Ja se oli Stanov vielä oli Suosalo. Joo, oli. Ensin Suosalo ja sitten Heiskanen. Heiskanen. Ja sehän oli aika siis tämmönen siis todella raju tarina siitä, miten taiteilijoita hyväksi käytetään poliittisesti. Mä en muista niin raakaa näytelmää kuin tämä mestariluokka. Sehän meni Kansallisteatterissakin, se meni varmaan monta vuotta siellä. Mä muistan, että Seppo Heikinheimo perusti sinne niin kuin tämmöisen oman leirinsä. Se oli joka ilta katsomassa, miten niin kuin Shostakovits pärjää ja miten se käänsi sitä Shostakovitsin elämäkertaa. Niin, mitäs tämä teidän yhteistyö siinä, kun te olette niin tavallaan te olette niin kuin Stalinin silmän alla? Niin löytyykö teillä semmoista niin kuin solidaarisuutta keskenään, että miten te yritätte selviytyä siitä elämäntilanteesta, että milloin tahansa menee henki? Niin miten te rakensitteko siihen jotain tämmöistä erityissiltaa, tai niin kuin, tuliko siihen semmoinen? Tai... Joo, olihan siinä, kun molemmilla hän, siis pelko. Niin, pelko, niin kun diktaattori on tuossa ja antaa hyviä neuvoja, miten pitäisi säveltää. Ja kun diktaattori on, voi sanoa, täys amatööri. Ihan hyvä amatööri, mutta verrattuna nyt Shostakovitsiin ja Prokofjeviin, olihan se nyt aika... Niin siinä... Tämä
itse meidän on kyllä aika vaikea ymmärtää, kun ei olla eletty semmoisessa yhteiskunnassa kuin toi itänaapuri, missä taiteilijoita vielä tänäkin päivänä valta suhtautuu heihin. Puhumattakaan niin, Valko-Venäjää esimerkiksi, niin, jossa taiteilijat että, ei joo. saa tehdä enää työtään ollenkaan. Että sanotaan, eräs tämä mestariluokan kirjailija, mikä hänen nimensä nyt oli? David Pownell. Niin, Pownell, joo. Ja. Mitä? David Pownell. Joo. Niin niin kuin hän oli Suomessa ja antoi lehdistötilaisuudessa antoi jotakin aika selkeitä lausuntoja, niin mä kysyin häneltä, että miten sä uskallat sanoa noin julkisesti, niin hän sanoi, että minä saan sanoa, mutta mulla on pari kollegaa, jotka ei saa sanoa. Aivan. Mm. Elikkä sielläkin toimii tämmöinen hyvä velisysteemi, että sinä saat lausua ääneen kriittisiä asioita minusta, mutta turpa kiinni tuolla. Niin, elikkä tää on niin kuin pelisäännöt on siellä niin kuin vähän erilaiset kuin meillä. Niinhän se oli, jos muistatte esimerkiksi Juri Ljubimov, joka oli niin, niin. suuri maailmantähti, että joo. se kulki ympäri maailmaa ja lausuili mitä tahansa. Joo. Mutta kyllä sekin sitten lopulta menetti teatterinsa. Mutta sittenhän jossain vaiheessa hän ylitti jonkun raja. Rajan, tuli niin raja. Että hänet vietiin se teatteri. Joo. Kyllä, kyllä. Hän ja vaimonsa olivat, tai minä olin heidän ylin ystävä. Niin, joo. Ne vieraili Tampereen teatterissa ja Manaskolassa vissiin kertonutkin. Ne oli Turussa ensin. Ja Turku oli jotenkin myönsi virheensä, että he sössi, että he meinasivat lykätä ne Tampereelle näytöksen jälkeen illalla. Niin kuin siitä vaan, ettei tarvitse hotellia maksaa. Joo. Ja ne oli niin kuin, tämä valkeni meille ja sitten minä yritän Tampereelta saada hotellia. Sama tilanne, kaikki hotellit täynnä. Ja Ellivuoren tämä lomahotelli, siellä oli tilaa. Mä sanoin, että ajaa bussilla sinne. Mutta mä menin sitten limousinella hakeen Ljubimovia ja hänen vaimonsa. Ja vein ne Tammeriin, jossa oli semmoinen saunallinen sviitti ja olin hankkinut sen. Niin sen jälkeen mä olin niin hyvä kaveri niiden kanssa. Että oliko se varmasti se Mannerheimin sviitti? Ei, se olisi ollut aika hyvä. En tiedä, oliko se. Mutta heti oli ukko mennyt saunaan. Aivan, joo. Heidät hain sieltä niin. Turusta. Mutta mitäs vielä tämän niin kun Shostakovitsin ja sitten ja sinun suhde, niin oliko Shostakovits oli se kovapäisempi, joka siinä niin kun asettautui tavallaan niin kun enempi uhrin asemaan ja sinä niin kun tavallaan niin luovuit ja vähän myötäilit Stalinia, että näinkin voi säveltää, tai menikö näin jotenkin? Kyllä, niin ei sitä hirveän eksaktisti käsitelty, mutta itse asiassa se tilanne oli kummallekin sillä tavalla pelottava, että niin ei siinä tarvinnut hakea sitä linjaa tai tukea toiselta, vaan se vaan syntyi siinä. Ja ehkä me ollaan jotain merkittävää sen näytelmän osalta saatu aikaiseksi, koska me nelikätisesti soitettiin flyygeliä siinä. Niin, että pahviseinän takana oli loistava pianisti Jukka Nykänen, mutta osa katsojista, ikävä kyllä tamperelaisia, ajatella, ne soittaa noin hyvin pian. Oho, että niin kuin ne on opetellut tätä varten. Nyt ei kerrota tamperelaisjuttuja enää yhtään. Oliko se, kumman säveltä soitettiin? Oliko se Shostakovitsin? Ne on aika vaikeita. Mä en edes muista, mitä me mahdettiin soittaa siinä. Mitä se Nykäsen Jukka siellä seinän takana soitti? No kyllä se soitti. Kyllä se oli siis Shostakovitsin. Shostakovitsin musaa ja sitten tietysti Stalin hän vähän neuvoi myös sitten tavallaan niillä opeilla, mitä hän oli siellä
pappisseminaarissa vähän, ei se Stalin ei ollut niin huono laulaja, niin, mutta joo. Ei nyt voi verrata hänen musikaalisuuttaan Prokofjeviin ja Shostakovitsiin. Sen mä muistan, että Shostakovits, silloin kun hän sai tilaustyön Stalinilta. Niin eikö Stalin vähän rakastanut Shostakovitsia? Joo, niin silloin hän tiesi, että niin. Aina kun oli tilaustyö tullut niin. Stalinilta, niin silloin oli rauha maassa. Joo. Ja sitten siinä sivussa hän sävelsi niitä omia juttuja. Niin, ja sitten hän teki sitä tilaustyötä ja yritti venyttää sitä hirveän, että aina tuli soin, eikö se nyt on valmis? No vielä pitää vähän viimeistellä. Että hän tiesi, että niin kauan kun tämä tilaustyö on alla, niin hänhän muun muassa sovitti tämän kansallislaulun. Niin. Sen suuria, joka nyt on tullut uudestaan. Niin, joo. Niin on, senkin. Kyllä, joo. Mutta sitten hän teki sitä omaa työtä sitten siinä. Mutta hänellä oli kapsekki aina pakattuna, niin, että jos yöllä tulee lähtö, niin että sitten siinä on ne tarpeelliset vaatteet varmuuden vuoksi. Joo. Että kun jos ne tulee ja yllättää yöllä, niin... Se on niin kuin meillä Karjalan pakolaiset kertoo sitä, että ne niin kuin, niillä oli aina laukku pakattuna, että jos tulee niin kuin venäläiset, niin sitten lähettiin. Se on varmaan outoa elää tämmöisen kapsikin kanssa, mutta sulla ei ollut semmoista. Ei, mutta kyllähän siinä maassa siihen aikaan niin tätä kapsakkekansaa oli varmaan aika paljon, ei varmaan pidä paikkansa, mutta tämmöinen juttu kulki, että Stalinilla ja olisikohan ollut vaikka Molotov sitten, ne ryyppäsi ja yöllä ja niillä tuli riita siitä, että onko toi nyt Venus vai ei se ole Venus. Ja tätä kinastellaan, kinataan ja otetaan votkaa. Ja sitten Stalin sanoi, että haetaan tähtitieteilijä tänne. Ja sitten musta auto lähti, tähtitieteilijä, kun näki sen auton, niin se hyppäsi parvekkeelta. Ja kolmannen tähtitieteilijän jälkeen sitä adjutantti soittaa sinne autoon, että voitte pikkuhiljaa lopetella, nämä kaverit sammuu. Ei tarvitse hakea enää ketään. Mutta tämä Juri Solomin, silloin kun se tätä metsää tehtiin, niin hän kertoi, että kun hän oli Malliteatterin teatterijohtaja, niin silloin 30- ja 40-luvulla niin Malliteatteri, hän on niinku tavallaan Venäjän niinku kansallisteatteri siinä Bolshoi-teatterin vieressä. Ja silloin kun joku näyttelijä tai teatteritaiteilija joutuu vaaravyöhykkeelle, niin silloin Malliteatteri sanoi, että tuut meille töihin. Siksi, että se kynnys viedä Malliteatterilta jotakin Siperiaan, että jollakin tavalla silloin siinä maine menee, että Malliteatteri takaa sen, että nämä on isänmaan ystäviä, jotka on siellä kiinnitettynä. Eli tämä oli semmoinen metodi, että se on niin kuin vapaa satama näille, jotka joutuivat vaaravyöhykkeelle. No, tämä Juri kertoi, että sitten tämä Stalin piti semmoista työkokouksia siellä Malliteatterin. Hänellä oli se oma aitio ja sitten sen aition takana on semmoinen pieni lämpiö, missä voidaan syödä ja näin. Ja itse olin istunut siellä Stalinin tuolilla ja katsonut esityksiä. Niin sitten esityksen jälkeen hän joskus meni kiittämään näyttelijöitä, että olipa hieno esitys, olipa hieno. Siellä työhuoneessahan muun muassa korjasi sen Eisensteinin Iivana Julman käsikirjoituksen, sen elokuvan käsikirjoituksen muun muassa, kertoi tämä Juri. No, mutta sitten hän sanoi, että joskus sitten tapahtuu niin, että hän tulee kiittämään näyttelijöitä ja sitten osuu joku näyttelijä. Oletteko te täällä? Teidän piti olla Siperiassa. Joo, olen täällä, minä olen jossain pienessä roolissa oli sitten joku tähtinäyttelijä, joka oli joutunut mustalle listalle. Millainen se Stalinin paikka oli, näkikö siitä hyvin? Oli, sehän oli, niin kuin sanotaan,
johtokunnan, joo, ja siinä, ja sitten siinä vieressä oli tuoli myös, se oli se Berian tuoli. Tuota. Niin. Joo. Mä kyllä istuin aina sillä Stalinin tuolilla, mutta se Stalinin tuoli oli niin, että hän pystyi olemaan niin, että yleisö ei nähnyt häntä, että hän pystyi olemaan aika niin sivussa noin, että se Beria oli siinä vieressä. Niin. No sitten vielä seuraavaan Staliniin. Teillä riittää näitä Stalin rooleja. Niin tämä Toveri K. Joo. Helsingin kaupunginteatterissa, joka oli todella mielenkiintoinen tapaus, että siinä on Edward Radzinskin käsikirjoitus tai niin kuin sen teoksista tehty näytelmä. Ja sitten tuli ohjaaja Roman Viktyuk, joka halusi tehdä siitä vähän oman versionsa. Kyllä, ja sitten siinä tapahtui kaikki. Mitä? Ukrainalainen ohjaaja. Joo, kyllä. Ja hyvin tarmokas ollut ennenkin kyllä Suomessa. Muistan, se oli Svenska Teatterissa ja lähti viikko ennen ensi iltaa ja totesi, että tämä ei ole muun paikka ja lähti kävelemään tämä Viktor. Joo. Mutta joka tapauksessa niin hän nyt oli loppuun asti käsittääkseni tässä teidän mukana. Ja sä olit Stalin, numero 4 tai jotain. Jotain. Ja Stanov ja sitten Asko taas oli niin kuin Otto Ville Kuusinen, joka oli tämän näytelmän päähenkilö. Et sikäli niin kuin mielenkiintoinen näkökulma Staliniin. Niin miten siinä teidän nämä roolit jakautuivat, että et Otto Ville Kuusinen ja Stalin, niin olitteko te sitten kuitenkin siviilissä ihan ystäviä ja noin? Joo, kyllä emme näyttämällä taidettu juurikaan yhtä aikaa olla. Se oli niin mielenkiintoinen prosessi. No kerro vähän, mitä siinä tapahtui. Siis poikkeuksellisesti kun yleensä ruvetaan näytelmää harjoittelemaan, ohjaaja saattaa tehdä siihen muutoksia ja pyyhkiä jotain pois ja sovittaa, että kun se on ihan vaikka. Siinä oli vissiin semmoinen 128-130 sivua, niin Vitjok pyyhki sitä 100 sivua pois. Joo. Sinne lähti heti ja sitten sinne täytyy saada niitä kuntoilulaitteita ja nuoria miehiä. Ja minä istuin etupäässä lämpiössä sen harjoitusajan, kunnes sitten sinne oli rakennettu suuri Stalinin patsas. Ja valokuva otettiin, missä mä olin siellä niin kuin pääni kanssa sen valtavan Stalin patsaan huipulla. Ja tämä on mielenkiintoista, että se hylättiin sitten jossain vaiheessa. Oh, tulet pyörätuolilla. Ja sitten mä tulin pyörätuolilla ja tein sen osuuteni siinä, mutta mielenkiintoista on se, että pukija, joka meni kotiin jostain esityksestä, niin kertoi vaan, että hän yhden pariskunnan takana käveli kalliossa ja niin kuuli, kun ne keskustelee siinä, että se on varmaan pudonnut sieltä patsaasta, kun se oli nyt pyörätuolissa. Se oli hyvinkin 4 metriä korkea patsas. Suunnilleen hämärästi. Ihan looginen päätelmä. Kaveri, joka on valokuvassa siellä patsaan päällä, niin sitten se tulee pyörätuolilla. Mä muistan, mä olin semmoisessa tilaisuudessa, jossa oli sekä kirjailija että Viktyuk. Ja sitten ne niin kuin avoimesti ja julkisesti riiteli keskenään, että kumman vika tämä on, että lähti 100 sivua. Niin miten se kuitenkin varmaan käväisi teidän harjoituksessa myös tämä Radzinski, että mitä siellä tapahtui? Minä niin kuin jotenkin luotin, että ohjaaja ja kirjailija keskustelevat keskenään, niin, kun ne oli tehnyt yhteistyötä aikaisemmin. Niin, joo. Ja kun mä tilasin sen näytelmän Radzinskiltä, niin sitten oli kyse sitten, että kuka sen ohjaisi, niin sitten hän jollakin tavalla ehdotti, että tämä Viktyuk voisi olla. Ne oli tehnyt, Viktyuk oli ohjannut jonkun hänen näytelmänsä aikaisemmin. Mm. Ja oletin, että ne nyt jollakin tavalla keskustelee. Mutta kun hän tuli sitten, kirjailija tuli 10 päivää ensi iltaa, niin hän sai lievän shokin, kun hän huomasi, että tästä nyt on lentänyt 4/5 näytelmästä, minkä hän on kirjoittanut, niin on mennyt niin kuin, ja täällä tapahtuu jotakin aivan muuta. Joo. Niin hän tuli sitten kysymään multa, että miksi tämä näyttää tämmöiseltä. Niin. Hän yritin sanoa, että etteikö te keskustele ollenkaan nyt ohjaaja ja kirjailija. Joo, emme me keskustele. Aha. Joo. Jaha, no sitten ollaan nyt tässä tilanteessa. Tämä tilanne oli se, että se Ukrainan kriisi
oli niin, silloin pahimmillaan. Joo. Niin, ja hän välillä matkusti Ukrainaan, tämä Roman Vitsiuk. Ja hän suoraan sanoi mulle, että tämä esitys kertoo Ukrainan vapaustaistelusta. Aha, mä sanoin, että aijahan, mutta kyllä tässä oli idea, että tämä kertoisi Otto Ville Kuusisesta ja tämä Kuusisen suhde Suomeen ja koko tämä, niin kuin, no ei se ole kiinnostava, hän sanoi. Että mutta se kuitenkin jäi aika isoksi rooliksi se Otto Ville Kuusinen. No, mielestäni Stalin häipyi lähes kokonaan sieltä. Stalin häipyi melkein kokonaan, joo. Se oli kyllä... Se oli Sampo Sarkola, oli nuori Stalin. Sen mä muistan. Joo, se oli... Ja se oli isä siis ja poika näin. Kirjailija oli tehnyt aika valtavan työn. Oli tutkinut, kun oli päässyt niihin arkistoihin. Juuri, Venäjällä, jotka oli avattu, että hän pystyi sieltä tutkimaan. Joo. Ja hänellä itse asiassa oli tämmöinen teoria, että Otto Ville, se oli vähän liian myönteinen minun, että hän sanoi, että hän yritti silloin Khrushchevin aikana uudistaa ja yritti tuoda, niin kuin hän sanoi, rasistisesti sanoi, sosiaalidemokraattisia uudistuksia tähän tieteelliseen kommunismiin. Eli että hän siellä toimi ja itse asiassa osa hänen oppilaistaan kyllä uudisti 60-luvulla tätä järjestelmää, joka nyt voi sanoa muistuttaa aika paljon kyllä Vatikaania. No, että kyllä, se on sama tämmöinen tieteellinen totuus ja sitten koko valtarakenne. Joo, kyllä. Mutta ei se esitys ei ollut onnistunut. Se oli kyllä niin kuin hoho. Niin. Se oli vähän siinä ei oikein saanut kiinni. Ei, niin, se, ei varmaan. Ainakin oli aika pihalla vaikka. Ei varmaan. Ja pikkuhiljaa selvisi, miksi piti olla valot salissa, kun hän lähti siitä, että itse asiassa tämä sali on se kommunistisen puolueen se iso kokoussali. Niin, ja sitten siellä tarkkaillaan näin, että kuka että se oli se idea, että piti olla valoa salissa, että tämä on tämä keskuskomitean mitä nyt nähdään, Pohjois-Korea ja... Kyllä. Mutta se Radzinskin se romaani Stalin, niin sehän oli hyvin suosittu. Aivan loistava. Se oli niin kuin näin paksu kirja. Kyllä. Et kyllä siitä, kun siitä saa tuommoisen näytelmän, niin siitä ei paljon jää. Joo, ei. Sitten mä kuulin tämmöisen kiutun, että se on se Esko Roinon, se on niin kuin neuvotellut Viktjukin kanssa, että se niin kuin... Et otetaan vähän pois sieltä lopusta, niin mä pääsen aikaisemmin lähteä Tampereelle. Tämmöisen jutun mä kuulin, kun sä ajoit edestakaisin silloin Helsinki-Tampere-väliä. Täytyy sanoa, että ei, sen Vitjukin jäljiltä siinä ei enää paljon lyhentämistä ollut. Miten sä oot aika paljon tehnyt tämmöistä, sä oot ajellut Helsinki-Tampere-väliä niin kuin vuosikausia? Että... Joo, se on aika pitkälle Askon syytä. Niin. En minä nyt kilttinä ihmisenä rupea kieltäytymään. Niin teillä on vaikka mitä, sitten yksi oli tämä Munakoherra ministeri, vai mikä sen nimi? Joo, sillä nimellä sitä näyteltiin paljon. Joo. Sitä näyteltiin paljon. Niin se oli Areenateatteri, jos mä muistan, meni tämä Munakoherra ministeri, joka oli 140 kertaa poliittinen. Helsingissä, 70 kertaa Tampereella. Joo. Se oli tämmöinen yhteistyö. Joo. Se oli sillä tavalla yhteistyö, että päätähdet Mari, ja Asko ja minä oltiin kummassakin esityksessä. Litja. Joo. Me oltiin niin kuin sekä Tampereella että Helsingissä. Joo. Ja sitten muut roolit Tampereella miehitettiin tamperelaisille ja Helsingissä helsinkiläisille. Mutta siitä oli se hyöty, että pari kertaa jouduttiin lainaamaan sitten sairaustapauksen muodosta. Siinä mielessä tuon tyyppisiä yhteistyötä voisi varmaan tehdä enemmän. Niin. Eikö nyt nykyään tehdäkin aika paljon? Paavit esimerkiksi on tässä paavit, nyt. Joo. Siinä ei kyllä kukaan vaihdu yhtään mihinkään, kun ei siinä kuin 4 henkeä. Hei, mutta mitä sinne nunnat siellä tekee muuten? Siinä näytelmässä, kun siellä on 2 nunnaa. Mulla ei se selvinnyt. Ullalla ja sulla teillä on pitkä kohtaus alussa. Joo, se on se ensimmäinen kohtaus. On se tämä sitten... Birgittilaisnunna vai? Mitä? Birgitta-nunna.
se. Joo. Joo. Ja sitten sen nuori nonna, niin mulla on sen kanssa siellä Argentiinan puolella, joka on tullut pyytääkseen, että mä en saa lopettaa, kun mä oon ilmoittanut, että nyt on eläkeikä täynnä. Niin, joo. Tää loppuu nyt. Mm. Ja se sitten yrittää saada mun päältä kääntymään. Että se menet takaisin sinne? Että jatkaisi kardinaalina edelleen. Mutta sitten astuu paavi väliin ja kutsuu Vatikaaniin kardinaalin ja loppuun sitten sen näkee kiitoksissa. Mitä se on tuossa näytelmässä, niin onko siinä se paavin valintaprosessi mukana, että miten paavi valitaan? Siitä kerrotaan. Siitä kerrotaan. Mutta se ei ole semmoinen, että musta savu lähtee hihasta tai näin. Joo, ei. Ei. Ei, että tota niin. No ne kardinaalit siellä on niin kuin kahden osaston kardinaaleja, ne jotka saa äänestää ja sitten ne jotka ei saa äänestää, että siellä on ne osa kardinaaleista äänestää, kenestä tulee paavi. Niin juuri. Tietysti siellä pelataan sitä peliä, että että huolehditaan niin, että on niitä kardinaaleja sopivasti mun kavereita, että ja kyllä se semmoinen hyvä velijärjestelmä on tuota. No tämän seuraavan, siis tämmöinen yleisöjen silta, niin se siirtyikin sitten Tampereelle, menikö näin? Tai siis itse asiassa siinä pidettiin kiinni alkuperäisestä suunnitelmasta. Ne. Jos tätä koronaa ei olisi nyt ollut, tänä kuluvana keväänä, niin me olisi se Turun osuus tehty nyt kevään aikana ja syksyllä olisi ollut sitten niin, Tampereella ensi ilta. Ja nyt kun teatterit on sillä tavalla pulassa, että vähän yksi sun toinen teatteri on harjoitellut ohjelmistoa. Niin, aivan hirveästi. Niin, ei nyt tiedä enää, että missä välissä kaikkia esitettä. Kuulin, että Kansallisteatteri oli siinä 11 näytelmää jonossa tulossa, valmis tehty. Joo, kyllä. No, niin monta näyttämää, joka näyttämällä on niin tulossa. Siellä on uusia. Siinähän on myös semmoisia logistiikkaongelmia, että niitä lavasteita, mihin niitä mihin laitetaan. Joo. Ja sitten siellä on kaikki vanhat, joita ei näytelty loppuun. Niin, aivan. Joo. Niin kuin teidän pukia, eikö se tule enää? No pukia ei varmasti tule enää. Se on kyllä hirvittävää. Se Nokia esimerkiksi, jonka ne ehti esittää yhdenkö kerran tai kaksi kertaa, niin se katkesi ihan alkuun. Että se ei tule enää ikinä? Se tulee. Se tulee, mä ajattelin. On ollut jopa muistiharjoituksia siitä tässä. Okei. Mulla on pappan odottamassa tuolla Svenskanissakin. Niin, mä muistan, se on merkattu tai ensi vuoden tammikuulle joku jakso, joka vähän sekoittaa näitä muita aikatauluja. Miten näyttelijä pystyy pitämään päässään aktiivisena niin monta roolia? Kun minä kävin teatterikoulua ja opiskelin ja kävin katsomassa kaikki Helsingin, melkein kaikki esitykset, kun en ollut nähnyt teatteriesityksiä ennen kuin aloitin ne opinnot, niin laskin, että Kansallisteatterissa Pentti Siimyksellä oli 7 isoa roolia samaan aikaan. Siis, että siinä täytyy olla aika monta levyä päässä. Mä luulen, että se on vaan niin kuin, se on semmoinen kasettikirjasto. Niin. Että kun siitä lähtee, niin sieltä tulee sitten, siltä nauhalta tulee se näytelmä. Paitsi Liirillä. Jolle ei enää ruvennutkaan tulemaan se nauha. Tässä on varmaan siis, jos sanon vielä toisen ohjeen, minkä isäni antoi näyttelijän työlle, niin mikä auttaa nyt tässä tapauksessa paljon, kun se sanoo, että muista, että kuunteleminen on tärkeää. Niin. Se kaverin kuunteleminen on vähintään yhtä tärkeää kuin sun omat repliikkis. Niin sitten mennään siihen maailmaan ikään kuin ja se kasetti rupeaa toimimaan siellä. Paitsi mites sitten, kun on tarpeeksi ikää, niin sitten se rupeaa tökkiä vähän myönnettä. Joo, niin. Miten, sitä mä muistan teatterikoulussa, että yritettiin harjoitella, että vaikka en ollut siis näyttelijälinjalla, mutta oli kiinnostavaa niin kuin tämmöinen aktiivinen kuunteleminen. Miten se tapahtuu näyttämällä oikeasti? Mä en ihan päässyt perille, että niin kuin, jos sä kuuntelet vastanäyttelijää, niin miten sä teet sen niin, että sä oot niin kuin
läsnä siinä tilanteessa täysillä? Puhun vain omasta puolestani, mutta kyllä mulla ainakin, että kun uppoudun siihen maailmaan, mistä kulloinkin kerrottava tarina kertoo, niin se on äärimmäisen helppoa niin kuin kuunnella, että mitä, että ne tulee vähän niin kuin uusina asioina aina. Niin, että niin, ne ei tule siis, se ei ole ulkoa opettelua siinä mielessä. Niitä teksti. Pitempiä kakkuja voi lukea kotona, mutta tämmöistä dialogia, niin ei sitä voi opetella yksin. Ja useimmiten ne helpot repliikit on se, kun vastaa kysymykseen. Ne on useimmiten, mutta sitten se roolihenkilö, joka tuo sitä uutta materiaalia, niin ne repliikit tulee vähän hitaammin. Mutta kun vastaa siihen kysymykseen, niin silloin kuuntelee vaan sen kysymyksen ja sitten useimmiten on aika kirjailija kirjoittanut aika hyvän vastauksen. Niin, siksi varmaan se näytelmä on otettu ohjelmistoon. No mitä tätä semmoa kiinnostaa, kun te olette molemmat, niin te olette myös aika tämmöisiä niin kuin leimallisesti, niin kuin kolikon kaksi puolta, niin myös koomikkoja. Niin näyttelettekö mieluiten niin kuin yhdessä koomisia rooleja vai sitten näitä tämmöisiä, näitä Stalineita ja paaveja? Ei ole väliä tuota. Ei ole. Se on tuota. Nyt mä saan vähän kehua sua nyt. Anna tulla koko niin, että se on se, että hänen kanssaan, hän on aina tilanteessa tämä Esko. Hän ei katoa siitä, ja sitä varten se on niin turvallista näytellä hänen kanssaan, kun se ei ole ulkoa opittuja repliikkejä, vaan se on tilanne, missä olemme. Ja silloin ne repliikit nousee siitä tilanteesta luonnollisesti. Että jos jostain syystä unohtaa jotakin, niin se tilanne pelastaa ja se tilanne elää. Ja silloin sieltä tulee niin kuin apua. Plus, että se ei ole vain se, että se tilanne elää, vaan tämän henkilön rytmitaju on sillä semmoinen, että on niin. Ihan kuin hänen isänsä sanoi, se on niin helppo vastata hänelle, millä tavalla sieltä tulee se vastarepliikki. Se on, mä oon sanonut, että se on tämmöistä kamarijatsia. No mitäs sitten niin kuin aika usein niin kuin kuulee tämmöinen klassinen juttu on kertoa, että vastanäyttelijä hyppäsi pari sivua ohi ja sitten toisen piti niin kuin iskeä kiinni siihen. Onko teille koskaan sattunut tämmöistä, että hups, nyt mentiin väärään kohtaukseen ja siitä vaan jatketaan? Tunnustaa. Missä se tapahtui? Silloin kun mä oon niin tuottajan roolissa, että mä oon sekä näyttelijä että teatterijohtaja, niin silloin mä sanon, että ainoa henkilö, joka saa improvisoida, on tämä henkilö, tämä Roine. Kun hänen tyylitajunsa on se, että hän pystyy improvisoimaan minkä kirjailijan tahansa tekstiä. Mutta tätä vapautta ei voi antaa kaikille näyttelijöille, mutta hänelle voi. No missä sä improvisoit? Se on tilanteen mukaan, mutta harvemmin nykyään. Mä luulen, että tässä taas mennään siihen, että kun silloin kun harjoitusajat oli lyhyitä ja muuta, ja puhun nyt vielä kerran isästä, niin eräs Työväen teatterin näyttelijä Eino Salmelaisen aikaan oli ruvennut vähän improvisoimaan, niin Eino Salmelainen sanoi, että kuule, älä sinä lisäile sinne. Eerokin lisäile. Niin kun Eero parantaa näytelmää ja sinä huononnat. Joo. Joo, tämä on. No kertokaa nyt, missä näytelmässä tämmöinen tapahtuu viimeksi? Milloin viimeksi tapahtui? Viimeksi on tapahtunut, siis mä en sitä muistanutkaan, enkä itse asiassa heti huomannut, niin se tapahtui kyllä Paaveissa.
Me ollaan yhdessä harjoituksessa siellä hypätty joku pätkä, jota mä en huomannut yhtään. Ja tota, niin ilmeisesti ei Jaskokaan sen suuremmin. Mullahan on nykyisin siis kuiskaa ja korvaan. Että tämä kuiskauspalvelu toimii erittäin hyvin. Ja tässä nyt Turussa niin mulla on aivan huippukuiskaa ja tuota, kuiskaa mun korvaan, ei Jasku, se oli Eskon repliikki. Kuiskaus sekin. Nyt mä kaivan vielä kerran isäni, nimittäin kun hänelle on sattunut samanlainen Eero Vainalle, että hän on sanonut kaverin repliikin, niin ilman väliä taukoa tai hengittämät välihengitystä, niin se on sanonut kaverille, että no niin, nyt mä sanoin sun repliikin, niin sano sä nyt mun. Onko tämä totta, tämä tarina, kun kerrotaan, että kun Tauno Palolla rupesi niin muisti menemään, niin sitten hänellä oli myös kuiska ja korvassa. Ja sitten yhtäkkiä hän rupesi niin hyppelemään pienellä näyttämällä tälle reunasta toiseen. Ja sitten kaikki kysyi jälkeenpäin, että mitä sä rupesit tekemään? No kun sieltä sanottiin, että siirry vähän, mä laitan nyt tätä lunta tulee alas. Tyypillistä. Tämä on erittäin niin tyypillistä, tämmöiset urbaanit kaupunkilegendat. Niin ne elää. Ja sitten ne rupeaa vaihtamaan ihmistä. Nimittäin sattumalta tiedän, että tämä on tapahtunut Tampereen Työväen Teatterissa. Et lumellua ja Raakke Laaksolle. Niin, ihan oikeasti. Joo, kyllä. Hän oli jossain Leena Härmän näytelmässä. Oli harjoitus menossa ja ohjaaja Vili Auvinen. Sanoi, että mitä sä teet? Että yhtäkkiä se lähti vasemmalle ja sitten se rupeaa kyykistyä ja eikä oikein pääsekään. Hei, poikka, tämä käskee. Joo. Sitten kuule, mikä... Ratinan stadionille tehtiin valotorneja liukuvalua ja siellä tiedät sä niin sitä nosturikuljettajaa ohjattiin radiopuhelimilla. Ne oli mennyt samalle jollekin jaksoluvuille. Ja tämä on tosi juttu. Tämä on tosi juttu. Tämä on ehdottoman varmasti tosi juttu. Hieno. Mä luulin, että tämä Taunopallon juttu on, että se on tämmöinen vaan sitille kävelle. Ei se ole tyypillistä. Mä oon törmännyt ennenkin. Mutta se on varmaan voinut tapahtua. Kato Kansallisteatterin pienellä, kun siellä on vedetty lunta alas. Ja sitten, että nyt varokaa, nyt tulee vasemmalta ja nyt tulee oikealta. Tauno juoksentelee. Onhan se voinut tapahtua. Kyllä. Toi on hienoa, että toi oikeasti tapahtuu. Se todistettavasti. Tapahtuu. Kyllä. Joo. Varokaa, pojat. Kyllä tämä minun olen sanonutkin kuiskaajalle, että voit kertoa ihan, että ei häiritse. Että ennakoi vaan tuota. Ja sitten sieltä tulee, että jätä nyt kädet sinne pianolle. Tulee kohta toinen kappale. Ai Shostakovitsia vai? Ei, kun se on tässä meidän Paavi. Paavi on kanssa. Mä soitan. Paavit soittaa myös. Joo. Jätä sormi. Joo. Et vie, siirryt jo. Nyt tulet etunäyttämään. Niin. Joo. Mutta on aivan, se antaa niinku... Ei tarvitse hermostua. Tämä on niinku upeata palvelua. Ei tarvitse niinku jännittää. Ja jos olisi ennen vanhaa, piti kuulla sen kuiskaan, no, joka oli muuta jossain 5 metrin niin päässä. Niin mä kuullut sieltä, on semmoisen, että ei mitä sanoit. Ei, Lasse Pöystilä niin mestariluokalla, oli. Luokassa hän oli tämä Stalinin. Oli. Ja ensin hän, kun mä ehdotin hänelle silloin, niin kenraaleissa, kun hän ei oikein muistanut, niin hän sanoi, että en minä nyt aio tätä roolihenkilöä, roolisuoritusta tehdä kainalosauvojen varassa. Mä sanoin, että ei, mutta kokeillaan, että sen hän voi jättää pois. Niin. No sitten hän innostui siitä näin, että joskus hän oli kartalla, mutta Prokofiev ja Shostakovits ei ollut. Ja hän vaan hymyili, kun hän tiesi, että nyt pojat on ihan jossain muualla, mutta minä tiedän. Meillä oli yhden kerran erittäin jännittävä paikka, nimittäin kun me nähdään, että Lasselta on kompahtanut se ulos korvasta. Se roikkuu tuossa. No eihän Shostakovits tai Prokofiev, ei ne voi mennä asettamaan Stalinin korvalle. Mutta Manu huomasi ja tuli adjutanttina ja laittoi sen. Niin, se meni tyylikkäin. Joo. Ajatella. Mutta kyllähän se Lasselle... Sehän tapahtui itse asiassa, oliko se ensimmäinen koeyleisö vai mikä se oli,
missä hän joutui ottamaan niin paljon kuiskaajalta, joka oli eturivissä ja huusi, että sitten hän suostui sen ottaa, mutta mä muistan, kun se meikkihuoneessa sanoi mulle, että kyllä kai sinä Esko ymmärrät, minkälainen tappio tämä on minulle. Niin mä kyllä, sitten ajattelen, että ihan väärin, että nuori polvi, jos tietäisi tuosta mahdollisuudesta, ei ne opettelisi enää mitään, kun sanoi, että nyt vaan nappi korvaa ja muija puhuu sinne. No kyllä, juuri, joo, kyllä. Se on tämmöinen, mä muistan, oli semmoinen, että Pentti Siimäs näytteli Liiriä. Se oli jossain, se oli varmaan teatterin Jurkassa, se oli hyvin pieni tila. Ja hän ei muistanut mitään. Ja sitten se menikin näin, että kuiskaaja istui eturivissä aina kuiskassa, ja sitten Pentti Siimäs sanoi perässä, että sitten tuli niinku uusi näytelmä. Sitten tuli niinku pukia, mutta niinku potenssiin sata, että kuiskaaja ja Liirin välinen. Se oli hyvin kiinnostava tilanne. Mutta se oikeasti oli, se oli aika traagista, koska se oli niitä viimeisiä rooleja, mitä Pentti teki, että kun ilmeni, että hän ei oikeasti muistanut yhtään repliikkiä, vaan ne kaikki sanottiin hänelle näin. Vastaavaa on tapahtunut Dramaattenissa, kun eräs näyttelijä, jolla oli alkoi olla muistivaikeuksia, niin hän meni istumaan sen kuiskaaja tähän näin. Ja yleisö on tuossa, ja kato, silloin se kuiskaaja on täällä, niin sitten hän meni siihen istumaan ja sanoi, että tämä on hyvä asema ja nyt kerrot. Ja sieltä kuiskaaja kertoi, ja sitten hän kertoi yleisölle. Oliko se Jar Kulle vai? Joo, ei. Tämä oli ai, mä ajattelin, että se voisi olla Jar Kulle. Vaimojen koulu tai joku, se oli tunnettu. Alf Schöberin ohjaus. Joo, just joo. Joku ihan tunnettu näyttelijä oli. Ja se oli Alf Schöberin, se oli varmaan Galilei. Mä en muista, kuka sitä näytteli, en tiedä. No onko semmoinen, usein kerrotaan, että näyttelijä herää yöllä painajaiseen, että hän on näyttämöllä eikä tiedä, mitä pitäisi näytellä tai missä näytelmässä on, niin onko se totta vai onko sekin niin kuin tämmöinen city-legenda? Tämä on niitä ammattipainajaisia. Niin on. Näitä tulee eri muodoissa. Se on melkein aika jännä, että se on niin kuin ei muilla ihmisillä ole, se on näyttelijöillä on näitä. Ja mulla itse asiassa tässä 3 päivää sitten, mulla oli hyvin merkillinen uni. Mä olin Tukholmassa ja se oli erässä teatterissa, meni Kaktuksen kukka. Ja sitten oli, että uutisissa oli, että nyt on näyttelijä sairastunut. Ja minä menen sinne tähän teatteriin ja kysyn, että mikäs rooli se on, että se on se nuori mies siinä alussa. No, minä olen näytellyt sen nuoren miehen vuonna 1967 Lillamissa. Se oli mun ensimmäinen rooli siellä. Että mä voisin paikata. No, tämä teatteri katsoo mua ja sanoo, että mutta se on kyllä vähän nuorempi se mies siinä alussa. Joo, mutta jos mä ajan tämän partani pois, niin eiköhän se nyt siitä selviä. No, ehkä nyt ei. Että yritetään löytää joku toinen ratkaisu. En tiedä, mitä tämä nyt kertoo. Että tämmöinen Kaktuksen kukka jossain Tukholmassa . Onko sulla tämmöisiä ollut? Ei ihan tollaista, mutta kyllä muistan, mä olin aika nuori näyttelijä sitten, niin mulla oli semmoinen painajainen, se oli pitkä ja sen takia mä sen muistankin niin hyvin. Esitys alkaa, mä en löydä perukkia nimistä. Ja mä haen ja sit mä teen ratkaisun, että niin minä menen ilman perukkia näyttämölle ja pukuhuoneesta juoksen sinne huomatakseni, että muut tulee jo väliajalle. Mä oon hakenut koko sen ensimmäisen näytöksen. Ja mä sanoin, että miten se meni? Ihan hyvin, ei huomattukaan. Mä olin sentään musikaalin sankari, että olisi pitänyt huomioida sen. Oi. No onko teillä nyt tulossa sitten seuraavia tämmöisiä kaksintaisteluja. Oletteko milloin seuraavaksi, paitsi tässä Paaveissa? Onko teillä suunnitelmia?
Ei vielä ole semmoisia. Yritetään nyt taistella nämä paavitkin jotenkin kuivalle maalle. Joo. Onko se syyskuun lopussa on se ensi syyskuun ilta? Loppupuolella, joo. Joo, just joo. Niin se tulee nyt syyskuussa Tampereelle, ja se on merkattu Turkuun vuoden kuluttua keväällä. Joo. Vuoden kuluttua keväällä? Joo, siellä joo. Se olisi sitten. Teidän pitää aika kauan kantaa sitä päässä sitten. Tässä nyt sitä Jumalan ääntä pitää kuunnella. Aika kauan, joo. Siitä voi tulla paavillisemmaksi kuin paavi itse pikkuhiljaa. Niin. Eikö se rooli nyt vähän niin kuin jää siihen näyttelijään, että jos se näyttelee Stalinia, niin se rupeaa niin kuin kotona olemaan tämmöinen? Niin ne sanovat. En suostu tunnustamaan, mutta voihan se olla kyllä. Mutta tämä on siinä mielessä harmillinen, että kun tässä nyt tulee niin pitkä tauko, niin ei sitä silti voi päästää kokonaan irti. Niin. Siinä on, ottakaa välillä pukia. Se jäi niin pahasti kesken se pukia. Kyllä, joo. Miksei sitä voi ottaa uudelleen? Onko se joku sitten tuotantotekninen ongelma? En tiedä yhtään, mikä siis teatterissa vaan tehdään päätöksiä ihan välillä kysymättä minultakaan. Joo, joo. No mites kun te olette molemmat teatterin johtajia tolleen ollut ammatiltanne oikein kovastikin, niin onko se niin kuin lisännyt teidän veljeyttä, että te olette ymmärtänyt toisianne paremmin, että johtajan ongelmia? Väkisinkin. Kyllä mä silloin näissä teatterijohtajan tapaamisissa, niin kyllä mä jotenkin huomasin, että tuossa on nyt kaveri, joka ajattelee vähän samalla tavalla. Mm. Että kyllä niissä tapaamisissa löytyi se, että jaha, toikin nauraa samoille asioille ja näin. Että, no mikä teet naurattaa? Että kyllä siitä löytyi sitten se yhteistyö. Ja niin, mitä niin, 8 juttua ollaan, oliko tämä 9? Taisi olla. Joo, että ollaan tehty 9 juttua yhdessä. Se on se, että ei lähde nollasta. Niin, aivan. Ja sitten luottaa, että toinen hoitaa sen oman tonttinsa. Niin. Eli se on semmoinen luottamus myöskin, että ei tarvitse olla huolissaan, että mitä tästä tulee. Niin. Se onkin varmaan aika arvokasta. No, on se. Tuossa niin joku vaan sanoi, että joo, ne paavit, että niillä on taas mekkorooli, kun te olette näytellyt niitä kukkamekkopoikia. No joo, joo. Aika ansiokkaasti. Ai, sillähän voisi markkinoida. Niin, kyllä. Joo. Parikin juttua. Se arseniikkia ja sitten tämä liivat. Liivat, joo. Joo, oli kyllä. Aika hienoja. Hämärästi muistan näitä rooleja, niin kaksi semmoista laihaa pitkää miestä siellä hyppelee kukkamekoissa, niin kuin, tai ei ne ollut kukkamekoja, vaan äärimmäisen hienoja tämmöisiä epokkipukuja niillä. Teillä oli siinä diivoissa ainakin. Kyllä oli, joo. Se oli hyvin, varmaan löysitte siinä toisenne myös hyvin. Mutta siitä arseniikkia, oliko se? Niin arseniikkia ja vanhoja pitsejä. Vanhoja pitsejä, joo. Joo, niin siitä tuli, se oli semmoinen amerikkalainen juristi, jolla oli oikeudet, kun kirjailija oli jo kuollut. Joo. Niin sitten tämä juristi otti yhteyttä kustantajaan, tähän norjalaiseen, ja ilmoitti, että hän on katsonut netistä, että tuolla joku, nyt siellä on tämä näytelmä, on joku drag show. Joo. Niin sitten tämä kustantaja tai tämä sanoi, jolla oli nämä Pohjoismaiden oikeudet, sanoi, että ei, kyllä tässä on ihan kaksi tunnettua miesnäyttelijää, jotka näyttelee ihan tosissaan. Niin, mutta ei siis, miehet ei näyttele noita mummoja, oli tämän juristin. Niin. Ja siinä piti sitten löytää semmoinen kompromissi, kun hän kielsi sen. Joo. Ja silloin tämä meidän norjalainen ystävämme sai sen neuvoteltua niin, että ne, jotka jo on myynnissä,
ne saadaan näytellä. Mm. Mutta se olisi kyllä mennyt vielä varmaan 30 kertaa, mutta se loppui siihen, että ja kuitenkin siinä käytettiin argumentteja ihan Shakespearein ajalta, että niin, silloin naiset, miehet näytteli naisia, että onko hän nyt jotenkin Shakespeare-vastainen kustantaja tämmöisiä. Tästä. Hyvä tekosyy Shakespearen aikana, ei ollut naisia. Okay, mutta kyllä Ritva Valkama sanoi kyllä mulle tästä. Joo. Niin hän sanoi, mä muistan kun hän siellä kaupunginteatterin käytävällä, hän sanoi, Asko, oliko pakko tehdä? Ja kyllä mä ymmärsin silloin, että nyt mentiin kyllä vähän Ritvan reviirille. Mm. Niin siinä meni hyvä rooli naisnäyttelijöille. Kyllä, kyllä. Hyvät roolit. Mm. Joo. Niille olisi pitänyt antaa tilalle miesroolit sitten. Mm. Olisi ollut tämä tasapaino. No meidän täytyy varmaan ruveta lopettelemaan tässä, mutta niin juttua varmaan riittäisi vaikka kuinka. Teidän kanssa on hyvin opettavaista keskustella. Mutta kiitos kun tulitte tänne ja mä aion kyllä survoutua tavalla tai toisella sinne teidän ensi-iltaan katsomaan paaveja. Mä toivon, että voidaan palata sitten vielä paaveihin. Mua kiinnostaa kovasti tämä näytelmä. Et se on. Tervetuloa vaan. Joo. Ja ajelen nyt varovasti tästä Helsingin ja Tampereen väliä ja. Kiitoksia, kun tulitte. Ja aplodit teille. Hyvä. Kiitos yleisö. Kiitos.